Tervetuloa kaikki tähän Digir-esittelyyn. Ja meillä oli aivan mahtava webinaari kello 17 englanniksi ja siellä meillä oli esittelemässä tätä projektia, tämmöinen henkilö kuin Scott Lomu. Ja mä vähän googletin sitä jo siellä, että kuka tämmöinen henkilö on ja löysin hänestä, että no onko tämä oikeasti tämä henkilö. Sitten kun mä näin sen Scottin kuvan, niin mä näin, että tämä on tämä tunnettu kaveri tämmöisestä kultaviidakko Discovery TV-sarjasta, joka Jenkeissä on ollut. Ja sitten hänen kaverinsa on myös joku tunnettu kullankaivaja. Täällä on todella niin kuin tämmöiset ammattilaiset kullankaivajat takana tässä Digirissä. Ja tässä on nimenomaan juuri tämä Scott Lomu, ja jos te menette netistä googlettaan, te löydätte hänestä aika paljon YouTubesta ja sitten löytyy Googlesta ja muusta, ja tämä on todellakin tunnettu henkilö. Mutta mä tein tämmöisen kuvan, että kun sä laitat tietokoneen töihin ja annat arvometallien pysyä maaperässä, niin silloin me tehdään aivan valtavia ja säästöjä ja tuodaan lisäarvoa. Ja tämä Scott sanoi vielä sen, että heidän tavoitteena on digitalisoida kaikki maailman kulta, joka on sinällään aika erikoinen asia tai vähän massiivinen asia, mutta se saattaa onnistua, koska maailma muuttuu. Kun Bitcoin muutti tämän talousmaailman, niin minusta tuntuu, että tämä digir mullistaa tämän kullan louhinnan ja kaivamisen ja muun siihen liittyvät asiat. Digitizing the gold, okay, it creates value. It still allows you to have that value of gold in digital currency. So for our node owners, it's the same thing. You're by buying a Digger node and participating in this ecosystem that we've created, you can know that you are creating wealth for yourself, and you're doing good. You are helping these people in these marginalized communities who are outside of this global economy. And Digger stands for digital in-ground reserves. Mitä me tässä oikeasti tehdään? Eli kun tämä Digger on semmoinen projekti, jossa niin kuin ei kaiveta sitä kultaa sieltä maasta. Ja miksi sitä ei sieltä kaiveta? Koska sitä ei periaatteessa tarvitse kaivaa, koska se maaperä on siellä se paras holvi sille kullalle. No, tämä vaatii vähän uudenlaista ajattelumallia, mutta kun me louhitaan itse asiassa sitä kultaa sillä nodella, digitaalista kultaa, niin se menee sillä tavalla näin, että nykyisin niin kuin ennen kuin aletaan kultaa kaivamaan, niin se maaperä skannataan ja siellä oikeasti tiedetään, että minkä verran siellä on niitä jalometalleja, olko ne sitten timantteja tai jotain muuta. Eli ne skannataan ja ne tietää paljon sitä on siellä olemassa. Ja se tekee siitä sen, että niillä on näitä he kertoo, että heillä on näitä valtauksia nyt tehty eri puolilla maailmaa. Mutta se, että kun kulta digitalisoidaan, niin se tuo arvoa, koska se muuttuu tähän digitaalisen rahaan, tähän kolikkoon. Siinä on se arvo. Eli sillä tavalla sä voit niin kuin luoda varallisuutta itselle ja tehdä hyvää luonnolle. Nimittäin kullan louhinta tai jalometallien louhinta, niin mä en tiennyt kuinka saastuttavaa se on. Mulla on käsitystä, että se siellä kaivoksissa, niin se on tosi raskasta työtä ja vaarallista työtä ja tämmöistä, mutta se, että se tämmöisessä kullankaivussa ja muunkin jalometallin kaivussa käytetään valtavasti erilaisia myrkkyjä, jopa syaniidia. Ja sitten mä löysin netistä hirveästi sellaisia kuvia, joissa oli niin kuin vedet oli ihan saastuneet, maaperällä oli ihan kauhean näköinen, ihmiset saavat syöpää ja sairauksia siellä ja sitten ne kullan valtaajat, kun ne on kaivannut ja möyrineet sen maan, niin se maaperä on kauhean näköistä ja miten sitä sitten korjataan. Eli tämän Diggerin tavoitteena on niin kuin auttaa se, että kun se kulta, kun se tiedetään, että se on siellä maaperässä, niin sitä ei kaiveta sieltä ikinä pois. Ne omistaa sen kullan siellä, tämä Digger, ja me saadaan niin kuin tässä älysovelluksella myös se varmistus, että meillä on se osuus siinä kolikossa, joka me saadaan sitten siitä louhinnasta, eli kryptokolikossa. No näin sä teet hyvää luonnolle, sille ympäristölle, autat näitä ihmisiä myös pääsemään tähän digitalisaatioon, niin kuin ne kertoivat siinä. Mä kerron kohta lisää. Mutta kun näin tehdään, niin tietenkin, sehän on aivan
massiivista toimintaa se kullanlouhinta. Ei se ole niin kuin semmoista romanttista joen ääressä ja vähän sitten siellä heilutellaan sitä hiekkaa ja löytyykö sieltä kultaa, vaan se sotkee kaiken. Ja se on kallista lysteä ja kultaa ei kaiveta enää millään pikkusilla systeemillä, vaan on massiivisia laitteita, isoja miksi niitä sanotaan, raktoreita, aivan mahdottoman isoja. Täälläkinhan on näitä kaivoksia täällä pohjoisessa aika paljonkin. Mutta nämä kulut pienenee jopa 40-60%. Tämä arvo liitetään sitten tähän Node-projektiin käytännössä. Ja nyt niillä on tätä toimintaa, tätä maan valtausta ja näitä sopimusten tekemisiä, niin niillä on Afrikassa niitä, Etelä-Amerikassa ja USA:ssa. Ja kun tämä Scott Lomu, niin mulla jäi kertomatta hänestä vähän sen se, että mä otan taaksepäin. Hän oli semmoinen tapaus, että kun tuli tämä Jenkeissä tämä valtava, niin kuin se romahdus, että kiinteistöjen arvot tipahti, ja täällä oli joku kiinteistöheppu, niin ne miettivät, että mitä ne alkaa tekemään, niin sitten ne päätti lähteä Afrikkaan, Gaanaan kaivamaan kultaa. Ja tekivät sitä, ja joku kuuli sitten heistä, ja sitten tuli tämä televisioporukka kuvaamaan niitä viikoksi, ja sitten ne kysyivät, että saadaanko me tehdä teistä enemmän näitä juttuja, kun he haluaa kuvata sen tilanteen, kun joku teistä kuolee, koska se on niin vaarallista touhua. Ja hän oppi tämän kullankaivun, vaikka oli ihan untamo silloin, kun meni sinne. Ja sitten ne kävi myös Etelä-Amerikassa. Eli heistä tuli eräällä tavalla tunnettuja, että siellä on näitä televisio-ohjelmia sitten tehty heistä. He oikeasti oli siellä kaivamassa sitä kultaa. Ja hän tuli sitten siihen tulokseen, että hän oli aika itsekäs, kun hän lähti siihen hommaan, että täytyisi olla joku parempikin tapa saada se kulta sieltä maasta jotenkin. Ja sitten ne alkoi tutkia näitä kryptovaluuttoja sille, että kun ihmisillä oli kultaa, niin, tai jollakin porukalla oli kultaa, niin ne päätti tehdä sen sille, että pistetään se kulta sinne holviin, ja sen verran ajetaan sitten näitä kryptokolikkoja näin, ja annetaan niille arvoa niille kolikolle tämän olemassa olevan kullan perusteella. Mutta sitten se tuli siihen tulokseen, että kun ne tutki näitä projekteja, kun moni niistä päättyi, niin oli ihan puhtaita huijauksia. Oliko se 95-8% niistä, mitä ne tutki, niin oli ihan puhtaita huijauksia. Sitä kultaa ei koskaan ollut, ja ihmiset, kun alkoi vaatii itselle sitä kultaa, niin sitä ei koskaan saanut. Mäkin olen kuullut tämmöisistä projekteista, ei sitä kultaa ikinä ollut missään. Eli tästä oppineena, ja kun sillä oli niitä kamujakin siellä Jenkeissä, jotka tekee näitä kaivauksia ja muuta. Siellä Terohan se laittoi mulle sen yhden hepun nimen, mikä se oli Todd Hoffman, joka on ihan tunnettu kanssa, tämmöinen kullankaivajuttu, niin nämä on tässä projektissa mukana. Eli ne tietää, mitä ne tekee. Ja ne on ottanut missioksi, että se kulta todellakin pysyy siellä maaperässä. Ja eikä se arvolle pelkästään siinä, että sitä luontoa ei sotketa, vaan kun ne tekee niitä valtauksia, ne antaa kyläläisille siitä rahaa, kun ne kyläläistä antaa sen valtausomistuksen. Sitten he opettaa heille digitalisaatiota, eli ne voi siellä kylällä, vaikka joku 18-vuotias voi louhia sitä nodea siellä kylällä ja pelastaa koko kylän. Sitten ne rakentaa heille näitä vesipumppuja, kouluja ja ne opettaa heille kestävää maataloutta tässä projektissa. Eli kun me ostetaan näitä nodeja, niin me samalla autetaan niitä näissä köyhissä paikoissa, joissa on ne kullat siellä maan alla, niin me autetaan näitä ihmisiä. Eikö se ole aivan loistava suunnitelma? Minusta tämä on aivan fantastinen juttu, kerta kaikkiaan. En ole kuullut ikinä tämmöisestä, mutta mulle tämä käy totaalisesti järkeen. Koska nykyisinhän, kun louhitaan sitä kultaa, niin eihän sitä kullasta, kun ajattelee, että no, sormuksia ja koruja ja tällaisia näin. Eikö? Suurin osa louhitusta kullasta ne pannaan holveihin. Ja se on ihan hullutta pitää siellä holvissa sitä kultaa, että sillä mukaan inflaatiota niin kuin voitetaan. Inflaatiohan rakentuu sille, että rahan arvo laskee. Että tämä fiat-rahahan on semmoinen, että rahan arvo laskee. Että kun mun täti osti Rovakadulta kaksion silloin, kun minä olin jotain 15-vuotias. Mä kävin siellä aina kylässä, kun mä olin pianotunnilla. Niin hän sanoi, että hän maksoi siitä 15 000 markkaa. Ja nyt siinä samassa talossa niin alle 20 000 ei saa yhtään kämppää euroissa. Eli sama kämppä, ehkä on pintaremonttia pientä tehty Rovakadulla edelleenkin, ja hinta on siis ihan järkyttävän iso. Ja se johtuu just siitä, että kun sitä euroja ja dollareita ja kaikkia muitakin fiat-valuuttaa
tehdään lisää, itse asiassa tehdään digitaalisesti lisää, että ei niitä oikeasti ole niitä setelejä olemassakaan. Ja kun 1970 oliko se presidentti Nixon antoi sen, että dollari ei ole enää kultakantaan sidottu ollenkaan, niin sille tielle jäi se kultakantaan sitominen. Ja sitä paitsi tässä nyt, kun se kultetetään siihen maahan, niin itse asiassa kultaa on vähemmän markkinoilla. Eli se tarkoittaa sitä, että kullan arvokin voi nousta. Ja kuvitellaan nyt, että kun meillä on tämmöinen mahtava projekti, eli kun me otetaan se node, me ladataan sinne meidän tietokoneelle, me aletaan louhiin sitä itse asiassa digitaalisesti siitä sitä digr-kolikkoa tai tokenia, ja sitten kun se menee pörssiin, niin sen tokenin arvo voi nousta tosi korkeaksi, ja mä uskon, että varmana nousee, koska tämä on todellista, tämä on ihan todellinen projekti, tunnetut henkilöt on siinä projektissa vetämässä sitä juttua. Ja tietenkin meistähän se on kiinni, kuinka paljon me jaetaan sitä tietoa. Eli täällä he kertovat, että Ghanassa, Arizonassa, Guanassa, Nevadassa, niin siellä on miljardien arvoisia alueita heillä käsissä. Ja kun he omistaa nämä alueen louhintaoikeudet ja valtaukset, niin sitä ei tarvitse koskaan sitä jalometallia nostaa sieltä ulos. Mm. Ja no tämähän mä näytinkin, että se maaperä skannataan. Ja menin nimittäin nettiin katsomaan. Mä löysin niitä skannereita siellä, semmoisia satelliittiskannereita näin. Ja sittenhän tämä kertoi tämä Scott, että heillä on käsissä nyt tämmöinen Arizona suurin louhimaton arvometallilöydös, jossa on siis kultaa, hopeaa, kuparia, triljoonien dollarien arvoisesti. Ja sitten heillä on myös Kongossa, yhdessä suurimmassa, maailman suurimmassa kaivoksessa, niin siellä on se kaivamatonta kultaa, ja Digir haluaisi sen loput siitä valtauksesta ja pitää sen kullan siellä maassa. Ja sitten hän kertoi vielä, että suurin arvo tulee siitä, että heillä on Etelä-Amerikassa ja Filippiineillä tällaisia kyliä ja pieniä paikkoja, joissa on niitä kultavaltauksia. Eli näin. Eli se kulta on todellista ja se on siellä maassa. Ja kaikki pistetään sinne lohkoketjuun, nämä älysopimukset, jossa lukee kaikki nämä asiat ja tälleen näin. Että se menee sille virallisesti. Ja eli sitten hän kertoi näin, että tämän Digirin myynti on alkamassa muutaman viikon sisällä ja nodet saadaan 30-60 päivän päästä niin kuin pyörimään. Eli se lohkoketju on siellä rakentumassa ja ne sopimukset on tekeillä ja kaikkia tällaisia juttuja. Tämmöisen aikataulun hän antoi, kun Staffan kysyi sitä, että mikä se on se aikataulu tässä projektissa. Näin. Ja no, nyt sitä ei pysty vielä tietenkään ostamaan, tätä näin, mutta nyt sä tiedät. Ja hän kertoi juuri siinä, että ne, jotka siinä alussa on mukana näiden ostanut nämä nodet, ja mä tiedän, että siinä on julkisuutta, aivan valtavasti tulee Jenkeissä julkisuutta tästä asiasta. Ja siellä tulee olemaan eräänlainen kultaryntäys, niin kuin, aivan valtava, niin kannattaa kyllä niin kuin nopeasti varata itselle joko osittaisen noden tai kokonaisia nodeita tai jopa paketteja, jossa voi olla vaikka 10 nodeja. Ja nyt mulla on sellainen käsitys, että yhden noden, kokonaisen noden hinta, smart noden hinta on $2,000. Eli itse jokainen päättää sitten siitä, että minkälaisella setillä lähtee liikenteeseen. Ja meillä on ollut nyt tässä, kun sivut meidän meni kiinni, kun me yhdistytään kaikki Connectiin, joka on 5 vuotta vanha yritys, jenkkiläinen yritys, niin meillä on monta projektia, itse asiassa 10 projektia, mutta mä tähän laitoin nyt nämä, mitä meillä on esitelty. Eli Green alkaa huomenna, eli se on tämmöisen vihreän energian, uusiutuvan energian projekti. Siitä on olemassa oma video. Switch on tämä rahanvaihtoa tai semmoinen portti, jossa nopeasti voi vaihtaa niin kuin fiatista kryptoon, kryptosta kryptoon ja kryptosta fiattiin, eli se on kortti. Ja siellä on, niillä on oma vaihtopörssit siellä, kun ne tekee ne nopeasti, eli se on alle minuutissa homma hoituu, ja se on oikeastaan lähes ilmasta, tai 20 senttiä on tämmöinen yksi siirto, jos on pieni kortti, mutta isommalla kortilla saa enemmän. Ja tässä meillä oli esittelemässä siitä niin tällainen Discover Pankin, entinen pankinjohtaja, Cathy Roberts,
Sitten meillä oli Liberty-projekti, joka esitettiin viime viikolla. Eli se on enemmänkin semmoinen, että se on semmoinen vapaan sanan projekti. Eli nyt on kaikenlaista viestiä maailma täynnä ja ihmiset oikein tietää, että mikä näistä on totta. Niin tämä Liberty niin kuin vapauttaa sen, niin kuin sen, että ne pääsee asiaan puhumaan, joilla oikeasti on asiaa maailmalle. Ja sitten siinä on muitakin juttuja siinä Libertyssä. Ja sitten Digira oli tämä äsken, ja Blue, joka oli mulle tosi mieluinen kans, niin oli sellainen, että se on hyvinvointinode. Eli sä voit ostaa sen noden kanssa, ja sitten sä voit ladata sen tietokoneelle, ja sitten sulla on vaikka älysovellus, kännykkä, tai siis tarkoitan tällainen vaikka älykello, jossa näkyy, että sä käyt vaikka kävelylenkillä, treenaamassa, uit pyörälle, tälleen. Niin sä voit sillä tavalla tienata sitten niitä tokeneita, eli sitä kryptovaluuttaa sieltä. Tai tokeneita ensin, ja sitten kun se menee pörssiin, niin sitten sen kryptovaluutan arvo voi nousta, kun se projekti on suosiollinen, niin kuin tässä Nigerissä ja Greenissä ja näissä muissakin tulee olemaan. Ja eilen meille esiteltiin tuo Give, joka oli tämmöinen hyvän tekeväisyysprojekti. Eli siellä on tällaisia, autetaan ihmisiä, esimerkiksi tyttöjä, että ne ei olisi mitään seksiorjia tai muita tällaisia köyhiä perheitä ja näin. Ja me voidaan antaa oma osamme, kun me saadaan tuloja, niin voidaan jakaa sitä. Sitten kun mä en tässä nyt näytä sitä, että miten se ladataan sinne tietokoneelle se node, mutta me saadaan huomenna ensimmäiset nodet, ja Staffan käski, tai sanoi näin, että nyt kun tulee sitä tietoa, niin että pitää niin kuin mennä askel kerralla, että kaikki menee oikein, kun tässä yhdistyy niin kuin tämä meidän markkinointiyhtiö, tämä Connect yhdistyy, ja sitten kaikki nämä järjestelmät, nämä netit yhdistyy, lohkoketjut rakentuu, kaikki on niin kuin lohkoketjussa ja älysopimuksissa, niin meillä on siinä semmoinen iso yhdistyminen. Niin siinä kannattaa tehdä niin kuin askel kerrallaan, just kun tulee viesti, että nyt teen näin, nyt teen näin ja nyt teen näin. Mutta mitään monimutkaista se ei ole. Et meillä on näytetty ne älysovellukset, ja minäkin olen näyttänyt niitä kuvia, että kun sä lataat sen sinne koneelle, niin ja sitten sä aktivoit sen, niin se lähtee pyörimään. Ja se voi sillä taustalla pyöriä sen node. Eli käytännössä sä voit tehdä tietokoneella normaalistikin hommia, mutta sun pitää pitää tietokone netissä ja päällä. Eli sitä kautta sä voit saada sitten tuloa. Ja kun me rakennetaan tätä tiimiä vielä, eli me jaetaan tätä infoa tästä asiasta, niin kaikille rakenteille on vielä massiivisemmat bonukset. Että me saadaan myös bonuksia bitcoinina, ethereumina tai millä valuutella sitä sitten maksetaankaan niitä paketteja ja näitä nodeja. Ja me toimitaan siellä niin sanotusti näillä nodeilla siellä lohkoketjussa tämmöisenä varmistajina. Ja saadaan sitten näitä digitaalisia palkkioita sieltä joku päivittäin, viikoittain, kuukausittain, vuosittain. Ja meillä on olemassa siihen omat palkkiojärjestelmät. Onko jotain kysymystä herännyt tästä, mitä äsken selitin? Joo, mulla on kysymys. Joo. Tämä kullasta, onko se kulta sidottu siihen tokeneen? Eli sä et omista sitä. Niin mä ymmärsin sen näin, että nimenomaan niillä on ne kultavaltaukset, ne tietää tasan tarkkaan, minkä verran sitä kultaa siellä on. Eli se on digitaalisesti merkattua kultaa. Eli sä periaatteessa omistat sen kullan, mutta sitä ei koskaan nosteta sieltä maan alta. Mm. Sä omistat ne tokenit, ja sittenhän sen tokenin arvo voi nousta. Vastasinko mä kysymykseen? Eli kulta on sidottu siihen tokeniin. Nimenomaan se kulta on sidottu siihen tokeniin, koska se kulta on olemassa siellä maassa. Sitä ei nosteta sieltä ulos. Sittenhän kuka tahansa voisi tehdä mitä vaan. Tässä nimenomaan on kysymys siitä, että tämä on todellinen projekti, eikä mikään skämmäys. Täällä on tunnettuja henkilöitä ja systeemi on lohkoketjussa toiminut. Olisiko muuta? Haluaisiko joku sanoa, että Tero ainakin oli kattomassa, mä en tiedä, onko se täällä. Mitä sulla jäi muuta mieleen siitä tämän päivän webinaarista englanninkielisestä? No lähinnähän siinä on niin kuin se, että se kuulostaa vähän uskomattomalta, just se, että niin kuin kulta jätetään maahan, mutta siinä se korosti se Scott justiin sitä, että niillä on niinku tarkat
nämä kultavaltausomistusoikeudet niihin alueisiin. Eli todennäköisesti siellä on myös vartijat ja kaikki muut sitten paikallisista koottu sinne, että siellä ei tosiaan kukaan lähde varastaan sitten eikä kaivamaan sinne alueelle. Ne on todellakin suojeltuja alueita, että ne on tavallaan niin kuin kassaholveja, mutta ne on oikeita luontokyliä ja muita, missä se on se kulta. Ne tietää paljonko siellä sitä on, ja sitä ei kukaan sieltä käy ottamassa. Että se on tavallaan järjen köyhyyttä tuhota ne kylät ja tuhota se luonto sieltä ja panna syanidia, panna suolahappoa, panna kaikkeen mahdollista sinne jokiin ja järviin, ja jotta se saadaan se rauta tai metalli sieltä ulos, mitä siellä sitten onkaan, niin tämä on mun mielestä niinku huippujärkevää, että se sidotaan se tavallaan se digitaalinen rewardi tässä tapauksessa, se mikrotokeni sidotaan siihen niihin kultavaltauksiin ja niihin kultalöytöihin, mitä ollaan saatu niitä valtausalueita. Eli tavallaan niin kuin kulta on olemassa sitten, kun se halutaan koruiksi, niin sitten jostakin kaivetaan niitä. Että eihän siinä sen kummempaa, mutta kultaahan on kaivettuna tällä hetkellä niin paljon, että ei koruihin materiaali varmaan vielä lopu tässä vaiheessa. Just näin. Aivan niin. Sä sanot sen tiivisti sen, mitä mä yritin tässä selittää monta kertaa. Ja mulle tuli tässä semmoinen ajatus, että kun niitä tokeneita on vain 50 miljardia, ja sitten niillä oli triljoonan näitä löydöksiä täällä, niin kuinka arvokas tästä tokenista tulee? Se on todella mielenkiintoista. Se voi olla muuten, voi niin kuin kalaveta joku, sanonko mikä kolikko, joka on tunnettu, no BTC. Mutta mä halusin näyttää tästä kuitenkin tämän Connect-yrityksen tällaista yhtä juttua, tästä Connectista, tästä yrityksestä, johon me liitytään, niin sillähän on muitakin projekteja, niin kuin mä näytin siitä. Tämä on, näkyykö se nyt tämä kuva täällä? Pitäisi näkyä. Eli täällä on nämä greenit ja nämä näin. Ja ne on kehittäneet tätä systeemiä jo 5 vuotta. Ja sitten tunnetuin heidän kehittämä projekti on tämä Gaala. Gaala Games. Eli se on tämmöinen tunnetun pelifirman tyyppi otti yhteyttä, niin kun, niillä oli jotain kontakteja, ne otti yhteyttä, voitaisiko me laittaa nämä pelit tänne lohkoketjuun. Ja sitä sitten alettiin kehittää, niitä on paljon niitä pelejä, ja kuulostaa, näyttää tutuilta nämä pelit. Ja nehän laittoi sen, ne alkoi tekemään, siellä porukat ensin lähti niin kuin nodeja lähti pyörimään, ne alkoi louhimaan sitä kolikkoa, ja sitten se peli valmistui, ja sitten se meni pörssiin tämä Gaala, ja ne maksoi ne Gaala-nodet silloin joku vajaan tonnin kappale, ja nyt hinta on tämä näin. Eli mennäpä kattoon tuonne CoinMarketPörssiin, että mitä maksaa nyt yksi node. Jos mä panen tähän nyt, että Gaala. Eli näin tulee tapahtumaan näille digirillekin ja meidän muillekin jutuille. Eli kun täällä rakennetaan samalla systeemillä eteenpäin. Jos me otetaan tästä nyt Gaala. Niin Gaala lähti täältä, se hinta oli matala. Sitten joku myi, kun se nousi pikkusen se hinta, ne myi, ne oli ostaneet tokeneita ja näin. Niin mun piti laskea, mutta että pitää se on se yhden tämmöisen hinta. Se arvohan on noussut nyt yli 65 000 kertaa. Eli $32,600 on nyt yksi noden arvo. Ja sitten kolikoarvo, kun nehän saa näitä kolikkoja koko ajan siinä joka päivä, niin kuin mekin saadaan näitä tokeneita. Ja sitten kun se menee pörssin, toi green ja digiri ja näin, niin miten sen käy sille kolikolle? Sitähän ei voi tietää, mutta kun me rakennetaan tätä yhteisöä ja tästä tulee niin julkinen näistä jutuista, niin sitä ei tiedä, kuinka suureksi se kasvaa se tokenin arvo tai sen kolikon arvo. No nythän tämä on, niin kuin täällä nyt näkyy, että sen arvo on noussut niin kuin alkuperäisestä, otapa missä se oli se hinta, se on noussut ihan hurjasti, mä nyt näen sitä tuosta noin, mikä se oli, mutta kuitenkin, eli tässähän se nyt on humahtanut, tässä just syyskuussa humahti, kun se on vuoden verran ollut, niin humahti noin korkeaksi se hinta. Ja ne, jotka myi tässä, niin varmasti itkee, kun ne näki tämän hinnan. Tai ne, jotka myi tässä, ne itkee. Eli tähän tulee semmoista, että nyt pitää ottaa niin tämmöinen pitkän tähtäimen suunnitelma, että ei liian aikaisesti myy. Että ei tee niin kuin minä ja Dimitri tehtiin, kun me myytiin Bitcoin, kun ne oli tossa hinnassa. Ostettiin Ikeasta huonekaluja niin kuin meidän 5 Bitcoinilla. Ja nyt meillä on 3,5 tuhannen
arvoiset bitcoinit, eikö huonekalut täällä, ja ne alkaa olla vähän kulahtaneita. Meidän sängyt ja ruokailuryhmät ja työpöydät ja matot ja kaikenlaiset jutut. Eli tämä Gaala on tunnettu projekti ja samalla systeemillä rakennetaan tämä. Eli tämä projekti, tämä Digir on tähän kultaan liittyvä, kivollisia antamisia ja näin. Eli niin kuin, tämä on todellinen mahtava projekti. Hmm. Herääkö jotakin kysymyksiä tai ajatuksia? Meillä on vielä Mä nyt en ole aktiivisesti pystynyt seuraamaan, mutta kun näitä on näin paljon, näitä projekteja, niin onko näillä joku timeline? Joo, milloin niin, on. Käynnistyy? Siis Greenhän käynnistyy huomenna. Mutta sitten kun näitä muita on, että... Ja sitten tämä on tämä Switch valmiina viimeistään tammikuun alussa. Ja varmasti se esimyynti on alkanut itse asiassa, ne kertoo, että alkoi. Noden myynti alkoi. Joo. Ja tota niin, nämä kaikki nämä projektit, mitä on esitelty, niin ne on 60-120 päivän sisällä valmiita. Eli sehän on hyvä vaan, että mä en tarvitse heti niitä kaikkia ottaa. Hei, nyt kun aika loppuu, niin mä näytän sitä bonusjärjestelmää vähän, miten tällä pääsee tienaamaan. Niin tulkaa sitten takaisin, jos haluatte nähdä, että miten tällä voi tienata. Mä näytän sen sitten tarkemmin. Mutta nämä projektit on nopeita. Nämä tulee nopeasti. Now I get to truly go back and help them. And everybody that participates in the Digir blockchain, know this, you are doing a lot of good. You are helping people all over the world in these marginalized communities to bring them into this blockchain. It's not just for the 1%. It's not just for the rich. The blockchain is for everybody. And it's such a humbling opportunity to be involved with it. Vastasinko mä Teija sulle kysymykseen? Joo, hyvä. Mulla ei ollut kato käsitystä ollenkaan. Joo. Mä oon sitä ajatellut, että tarvitseeko näitä kaikkia kerralla suolta, kun on niin paljon asiaa, että jos ne ei ole vielä valmiita. Joo. No tässä on sen takia suolettu tätä asiaa, koska meillä on ollut sivut nytten, niin kun, no huomenna tulee viikko kiinni, eli se yhdistyminen on tapahtunut. Niin sen takia meillä on sitten esitelty ja koulutettu. Koko ajan tähän on mennyt niin kuin sisälle, syvemmälle ja syvemmälle tähän connectiin ja tähän projektiin. Ja mä oon todella iloinen, että meillä on todellisia, mahtavia projekteja, jotka niin kuin ei vaan auta meitä, vaan ne pelastaa maailmaa. Niin kuin se Green. No Greenhän on sellainen projekti, että mä jotenkin koen, että tämä nyt on niin kuin isältä tyttärelle projekti, että kun mun isä on ollut vesivoimalaitoksessa töissä koko ikänsä, eihän sitä vesivoimaa ole tehnyt, mutta se on tehnyt niitä töitä siellä vesivoimalaitoksessa, jotta se on voinut niin kuin tämä Kemijoki Oy tuottaa sitä sähköä. Ja sama juttuhan se on meillekin, kun me otetaan Green Node. Eihän me todellisuudessa tuoteta sitä sähköä. Sen tekee Green-firma itse, mutta me pyöritetään sitä Nodea siellä ja me saadaan digitaalisia palkkioita. Ja me voidaan niillä digitaalisilla palkkioilla maksaa omat sähköt. Me voidaan antaa lahjaksi niitä muille, niitä tokeneita. Ja sitten me voidaan tehdä mitä me halutaan niillä palkkioilla. Ja Green taas tekee sitten näiden sähköfirmojen kanssa diilejä. Ja lähettää myös köyhimmille alueille näitä aurinkokennoja. Mä veikkaan, koska sä sanoit, että tässä on niin kuin tämmöistä yhteistyötä tämän Libertin ja Green ja näiden kanssa, tämän Digirin kanssa, että täällä niin kuin samat henkilöt pyörii ja auttaa ja tekee tätä auttamistoimintaa eri puolilla maailmaa. Nämä on jotenkin niin kuin tosi hyvässä synergiassa kaikki nämä projektit toisiinsa. Tuosta sähköntuotannosta, niin onko sä lukenut tuota Vattenfallin uutisia? Kun näistä ylijäämäsähköä, niin suunnittelee niin kuin käyttää louhintaa. Kyllä se nyt on pyörinyt tuolla uutisissa nämä asiat, että kyllä en mä sitä lukea, mä oon nähnyt niitä muutamia juttuja, eli joku muukin on hiffannut jotakin. Et näinhän se on. Niin. Eli kun meillähän pyörii tietokone auki, nythän se voisi pyöriä tässä se node ja tuottaa meille sitä arvoa, ja sillä arvolla me voidaan maksaa sitten se Rovakairan lasku tai Helenin lasku, mitä niitä nyt teillä on niitä
kotimaan energiaa, en halua mitään mainostaa sen enempää, mutta näitä laskuja voidaan maksaa. Ja sitten me voidaan lähettää niitä tokeneita sitten niin antaa lahjaksi, kun meillä on semmoinen bonusjärjestelmä, että kun me annetaan lahjaksi 100 edestä jotain, mitä me ollaan tienattu, niin me saadaan siitä pointseja ja me noustaan meidän niin tässä pooliasemissa parempi. Mutta mä lupasin näyttää teille vähän bonusjärjestelmästä, että miten me tienataan tässä sitten. Mulla on tässä nytten tämä juttu. Niin vielä tuossa sähköhommasta sen verran, että tuossa mä kuuntelin sitä aikaisempaa, missä puhuttiin niitä ihan ensimmäisiä kertoja näistä tästä greenistä, niin tämähän nyt on suunniteltu tämä greeni alun perin niin kuin Amerikan markkinoille, ja Amerikassa toimii sillä tavalla, että jos sulla on esimerkiksi solarpaneelit itselläsi, ja se tuottaa enemmän sähköä kuin mitä sä pystyt käyttämään, niin ihan samalla lailla kuin Suomessakin, niin se myydään tavallaan takaisin sinne sähköyhtiölle, mutta Amerikassa toimii sillä tavalla, että ne sähköyhtiöt lähettää sulle sitten semmoisen voucherin siitä, että sä oot oikeutettu tällä saamaan tiettyjä sähkökilowattitunteja sun muita niin kuin alennettuna tai ilmaiseksi. Ja ihan samalla lailla tämä greeni on niin kuin tavallaan Amerikassa haluttu toimivan tai tarkoitettu toimivan, että tämä greeni tuottaa näitä tokeneita, joita voidaan sitten tavallaan laittaa. He ovat tehneet sopimuksia näiden amerikkalaisten sähköyhtiöiden kanssa, jotka hyväksyvät näitä greenitokeneita sitten siihen, että niitä voidaan joko lähettää toisille ihmisille tai käyttää itse, eli halventaa omaa sähkölaskua ja hyvittää omassa sähkölaskusta, tai sitten kavereiden tai ystävien tai jopa toisella puolella maailmaa, kenen kanssa niillä on ne sopimukset tällä hetkellä. Eli tämä ei tämän kummempaa ole, tämä toimii ihan samalla lailla kuin se kultahommakin, että kultaa ei kaiveta maasta. Niin, se on just sama. Nämä on kaikki samantyyppisiä nämä projektit, eli tähän niin kuin pääsee tähän hommaan sisälle, kun hiffaa yhden, miten se toimii, niin muutkin. Että mehän ollaan, niin kuin, mitä me tehdään täällä? Mä näytän nyt ruutua, mikä tämä missio niin kuin meillä on tässä näin. Eli mikä tuote on kysymyksessä? Eli mitä me ostetaan, kun me ostetaan paketti, niin me saadaan node, smart node tai osanode. Ja tätä kryptokauppaa periaatteessa käydään, mä käänsin suoraan, tämän hajautetun node-verkoston kautta. Eli yksi node on niin sanottu solmu, se on yhtä kuin solmu suomeksi, mutta se on huono sana, että puhutaan nodeista. Ja sitten kun me yhdistetään meidät näihin Connectin projekteihin, meidät ihmiset, ja me ladataan se node, niin ainoa mitä meidän täytyy tehdä, meidän pitää vaan pitää se node käynnissä vähintään se 6 tuntia päivässä. Ja jokainen ostos, minkä sä teet, niin sä ostat tuotteen. Sä et mitään ilmaa osta. Sä ostat tuotteen, joka alkaa tuottaa sulle. Okei, voihan kännykälläkin tehdä rahaa ja tietokoneellakin voi tehdä, jos tekee jotain erityisiä juttuja. Mutta se alkaa tuottaa sulle. Se ei ole semmoinen tuote, joka kuluu, vaan se periaatteessa se arvo nousee ja se tuottaa vaan sulle. Eli tämä on vähän erilainen tämä tuote ja tämä mullistaa nämä affiliate-markkinoinnit. Markkinat periaatteessa varmasti tekee, että ihmiset alkaa kiinnostua ja näitä tullaan kopioimaan kehittyä. Eli tämä on tämmöinen vähän vauhdilla. Uusiutuva energia, mä tein ihan suoraan Google-käännöksen. Mutta me puhutaan tästä uusiutuvasta energiasta. Se on päivän sana ja energiantuotanto on päivän sana. Ja mä en sen enempää tähän. Ja tässä oli se switchnode, eli se kryptokortti, jolla me voidaan sitten nopeasti vaihtaa, kun me saadaan niitä tokeneita, greeniä, BTC:tä, ETH:ta, pattia ja tai Ethereumia, pattia ja gaalaa, me voidaan käyttää. Se on Visa Debit-kortti. Ja se käy ihan 55 miljoonaa kauppapaikkaa tai kauppiasta, jossa se käy. Eli kaikkihan tietää, mitä Visalla voi tehdä, Visa Debit-kortti. Se käy missä vaan, ainakin täällä Suomessa. Ja mitä me tehdään? Nyt, mitä minä teen tässä? Haluan tarjota teille tätä mahdollisuutta. Osa on jo mukana, osa ei, mutta kun meillä yhteisö kasvaa, me saadaan enemmän tietokoneenergiaa sinne lohkoketjuun ja me saadaan isommat bonukset ja vahvempi yhteisö. Ja tämä kierre jatkuu. Ja me luodaan tämmöinen node-yhteisö, jossa on vähintään 1 miljoona jäsentä. Ja tuosta Switch-kortista, niin ne ajattelee, että vähintään 1 miljoona ihmistä käyttää sitä Switch-korttia seuraavan vuoden jälkeen. Ja se menee kyllä hujauksessa. Ja mitä kaikkea tämä voi tarjota sulle, niin jos me lähdetään nyt tästä ensimmäisestä bonusjärjestelmästä. Eli se ensimmäinen bonusjärjestelmä on sellainen näin, että me kaikki, jokainen jäsen sijoittuu tähän yhteen suoraan linjaan, joko oikealle reunimmaiseen tai vasemmalle reunimmaiseen.
Ja sitten, mitä me tehdään? Haluaa, niin voi alkaa kasvattaa sitä linjaa. Mutta kaikki, jotka on aikaisemmin tulleet, silloin kun me pantiin sivut kiinni, niin noin 33 000 tiliä oli tehty tähän linjaan. Ja nyt mä tiedän, kun nyt on viikon paine, niin siinä on tulossa aivan massiivisesti. Mullakin on jonossa porukkaa, jota mä sitten kirjaan tänne sisälle heti, kun se sivut avautuu. Ja kannatte laittaa, antaa nimet, jos haluaa mukaan, että pääsee sitten ennen näitä eteläamerikkalaisia ja espanjalaisia ja muita. Ja siellä on vietnamilaisia, vaikka minkä maalaisia, Australiasta ja vaikka mistä maasta tulossa porukkaa tähän linjaan. Eli kaikki tulee samaan linjaan ja kaikki ihmiset kun ostaa paketteja, niin se vaikuttaa meidän kaikkien bonuksiin. Eli kaikki auttaa kaikkia. Tähän on ihan käsittämätöntä. Ennen piti tehdä itse kaikki työt. En mä sano, että tämä mitään laiskottelua on. Että jos tekee töitä, niin tienaa kyllä, voi tienata ihan todella, todella hyvin. Ja tämä bonusjärjestelmä, mitä mä nyt selitän tässä näin, niin mä en tiedä, onko se viimeisin paras versio, josta ymmärtää paremmin, koska Staffan kertoi tässä äsken, että siitä tulee vielä parempi kuin mitä tämä kalvo tässä näyttää. Eli kun me luodaan kahdella sitä volyymia, meillä on se oma volyymi ja omien tiimiläisten, eli kun sä oot tuonut jäseniä sun tiimiin, ja ne on tuoneet jäseniä, ja taas ne on tuoneet jäseniä, tulee sitten ajan kanssa, niin se on niin kuin sinun henkilökohtaista volyymia, ja sitten kaikki ne muut eri puolilla maailmaa, niin se on kokonaisvolyymia. Ja kokonaisvolyymi pitää sisällä myöntää henkilökohtaisen volyymin. Eli sä voit tienata tältä heikommalta puolelta, kun sä tulet sinne linjaan, niin heikommalta puolelta siitä liikevaihdosta, jopa 10%. Eli siellä on semmoinen pyöristysarvo, jota firma käyttää, että se ei voi maksaa enempää, kun rahaa tulee sisälle ja tässä on tietyt rajat jutut. Mutta tässä on sillä tavalla niin, että tässä maksetaan joka päivä tähän linjaan tulleiden ihmisten tuoteostosta, siitä liikevaihdosta. Ja jos sä ostat vaikka tonnin paketin, niin sä pystyt tienaamaan 4 kertaa sen tonnin hinnan, tonnin arvon, tuon mä hyppäsin nyt. Tai jos sä lähdet 500 paketilla, sä voit tienata sen 4 × 500, eli 2 000. Ja sitten kun sä oot tienannut sen maksimin, niin sulla on mahdollisuus tehdä uudelleen osto, joka on sitä nodea, ja se vahvistaa sinun louhintatehoa siellä koneella. Ja sitten tässä on sillä lailla, että kun kaikki auttaa kaikkia. No niin, ne, jotka on ensin tulleet, niin onko se epäreilua, kun ne on ensin tulleet, niin ne tienaa niin kuin kaikkein eniten. Niin tässä tehdään sillä lailla niin, että kun 3 kuukautta on ollut sisällä tässä hommassa, niin sä tuut uudelleen tähän linjan viimeisimpään reunaan. Ja sitten ne, jotka on viimeisenä tulleet, ne hyötyy siitä, että sä oot tullut uudelleen. Mutta sun linja koko ajan seuraa sun mukana. Että tämä ajatusmaailma, tässäkin täytyy muuttaa vähän ajatusmaailmaa vanhasta mallista. Mutta tämä on kuitenkin, kaikki toimii automaattisesti sillä lohkoketjussa, niin sinun tehtävä on vain ostaa se paketti, pistää se node pyörimään, tehdä se KYC, koska mitään palkkioita ei makseta, jos ei ole tehnyt tätä KYC:tä. Eli siellä on sinun tieto siitä, sä oot todellinen henkilö, mutta sä saat sitten neuvoa siitä, miten se KYC tehdään. En mene siihen nyt. Ja tämä vektori, tässä on tämmöinen vektori, niin se palkitsee niitä, jotka rakentaa sitä yhteisöä, jopa 10–40% siitä volyymista. Ja siinä pätevöidytään, ja mä näytän kohta miten. Ja mitä enemmän sinun tiimi tekee kauppaa, eli myy näitä node-paketteja tai näitä nodeja, niin sen enemmän sinäkin voit ansaita. Eli mitä tässä tehdään? Mehän opetetaan meidän tiimiläiset, miten tämä toimii, ja autetaan heitä alkuun, niin siitä maksetaan siitä työstä sitä palkkiota sitten päivittäin, viikoittain, kuukausittain. Ja tässä nyt on yksi esimerkki. Mä näytän sen. Eli jos sä lähdet 500, tämä on vain esimerkki, jos sä lähdet 500 paketilla ja sulla on 2 henkilöä lähtenyt 500 paketilla mukaan, sä oot tarjonnut tätä mahdollisuutta, niin silloin sä saat tästä kokonaisliikevaihdosta 10% semmoisen, niin jos siellä on vaikka 100 000 se liikevaihto, niin siitä 100 000 10%han on 10 000, mutta et sä saa 10 000 palkkiota, vaan tässä on sitten semmoinen kerroin, eli se on 10%, eli siitä voisit saada vaikka 1 000. Ja sitten jos sun henkilökohtaista tiimivolyymia on tullut sitten vaikka just sen 1 000 verran, niin siitä sä saat 90% lasketaan hyvitykseksi, eli
900 ja siitä 10% on 90. Ja mitä useampi ihminen sulla on, niin sen enemmän sä saat hyötyä siitä kokonaisliikevaihdosta. Eli mitä sä oot tuonut mukaan. Ja jos sä oot tuonut vaikka 15 ihmistä itse mukana, niin sä saat 30% siitä kokonaisliikevaihdosta. Eli jos sillä heikommalla puolella vaikka se 100 000 edelleenkin tullut sinä päivänä, niin siitä 30% on 3000, 30 000. Ja siitä sen kertoimen mukaisesti sä saat sitten bonuksia ja 70% henkilökohtaisen tiimin volyymista. Mä näytän kohta semmoisen valmiin laskelman. Ja tässä on juuri se, että se KYC pitää olla ja vain yksi tili per henkilö voi olla. Eli yksi KYC. Ei voi niin kuin tehdä 10 itselle. Ja näin. Ja 18 vuotta pitää olla täyttänyt. Mä näytän kohta tämän, miten se menee. Tässä on tämmöinen laskentaesimerkki. No niin. Eli tämä on nyt englanniksi, kun mulla ei ole tästä semmoista kalvoa, johon mä olisin voinut suomeksi kirjoittaa. Mutta 10-40% on se liikevaihto. Niin tässä on laskettu nyt, että sä oot löytänyt 15 ihmistä, jotka on ottanut 500 paketin, niin silloin sä saat 30% siitä heikommalla puolella olevasta liikevaihdosta. Eli sinne on tullut se 100 000 pistettä. Ja 1 000 euron paketin, 1 000 dollarin tai USDT, eli dollarin arvoisesta paketista 500 pistettä tulee tänne win wheeliin, eli 50%. Ja 50% menee sitten meidän lohkoketjubonuksiin, jotka on ihan eri bonuksia. Ja tästä 100 000 se 30% oli se 30 000, ja siitä se sillä kertoimella, joka on 0,1, eli 10%, sä saat 3000 palkkiota USDT. Ja jos sulla sillä heikommalla puolella sinun henkilökohtaisella tiimillä on 20 000 pistettä tehtynä sinä päivänä, sehän voi olla 200 pistettä tai 20 000 tai 200 000. Se riippuu siitä sinun tiimin koosta, minkä verran siellä on. Ja siellä ei katsota sitä syvyyttä, että se voi olla vaikka 1000 tasolta. Sitä ei siellä määritellä, koska ihan ihmiset ostaa eri aikana niitä paketteja sitten ja korottaa paketteja ja näin edelleen. Niin tästä on sitten se 30% 14 000. Eli 1400. Eli tässä se olisi periaatteessa tienannut 4400, mutta kun maksimi on tonnin paketilla on vain 4 000, niin se paukkuu vähän yli. Eli sä tienaat sen 4 000. Eli nelinkertaisen siitä, mitä sä oot sijoittanut siihen aluksi. Eli tällä pystyy tienaamaan itselle sitä rahaa, että voi ostaa näitä Nodes-sopimuksia, näitä diilejä. Kun mä mietin, että mistä mulla on heittää 10 000, kun mä haluan noihin kaikkiin diileihin tai 12 000, että mä haluan kaikkiin diileihin, ja mä haluaisin varmaan useammankin noneen. Niin tällä systeemillä, kun tuodaan ihmisiä, autetaan ihmisiä alkuun, opetetaan näissä webinaarissa, sä voit tuoda, mä pidän joka päivä webinaaria nytten niin suomeksi, sä voit tuoda sun kontakteja kuulolle, ja sitten meillä on pelkkiä liiketoimintaesittelyjäkin. Eli näin. Ja sitten meillä on vielä tämä win wheel, eli kun ne puolet pointsista menee sinne lohkoketjuun, niin siellä taas rakentuu se oma henkilökohtainen tiimi. Mutta siellä voi olla siellä lohkoketjussa silleen, että et sä tuo yhtään ihmistä. Jos sä haluat passiivista tulovirtaa, niin sun ei tarvitse tuoda yhtään ihmistä mukana, mutta sä et saa tästä sitten bonuksia, tästä, minkä mä just äsken näytin. Vaan sä saat sitten sieltä niitä tokeneita. Eli kun sulla on vaikka 10 000 paketti, sulla on 5 erilaista nodea siellä, niin sä saat siitä, kun sun nodet on päällä sillä tietokoneella, niin sä saat siitä sitten bonuksia, kun sinä pidät ne nodet päällä ja niitä tulee niitä tokeneita, vaikka tätä tämänpäiväistä digriä. Ja sun pitää ottaa se, niin kuin se pitkäaikainen näkökulma tähän hommaan, että sä et niin kuin heti lähde myymään niitä pois. Että kun mä en pysty sanomaan, että kuinka paljon niitä tulee, niitä tokeneita päivittäin. Se riippuu ensinnäkin siitä, kuinka paljon siellä on siellä lohkoketjussa näitä nodeja päällä. Ja kuinka kauan sinä pidät sitä siellä päällä. Minkä kokoinen paketti sulla on. Ja näin poispäin. Niin ei voi sanoa, että paljon sä saat niitä tokeneita. Tai paljon sä saat niitä digitaalisia palkkioita. Meillä on olemassa selkeä bonusjärjestelmä, joka antaa sitten 10% suoramyyntiä ja sitten kun me kehitetään tämmöinen isompi porukka siihen, niin me saadaan siitä sitten poolista sitten aina 25% ja siellä jaetaan ne rahat ihan kaikkien kesken, sen tekijöiden kesken. Näin. Ja sitten, sitten tässähän ei ole laskettu bonuksiin vielä yhtään mitään siitä strategiasta, minkä sinä teet.
kun se valuutta menee sinne, se tokeni menee sinne pörssiin. Kun he veivät sen gaalan sinne pörssiin, niin aluksihan siinä ei hirveästi tapahtunut sen arvon nousua, mutta nythän se on niin kuin ihan massiivinen. Eli onko sinun strategia vaan saada äkkiä omat rahat pois sieltä ja sitten jää jotain hiluja pohjalle, vai miten sä haluat tehdä? Kuinka sä lähdet myymään niitä tokeneita? Että yleensä ihmiset on liian hätäisiä, että ollaan ostettu 2 000 pakettia, ja nyt kun huomaat, että hei, mulla on täällä 3 000 edestä ja näitä tokeneita täällä pörssistä, mäpä myyn ne pois nytten näin. Ja sitten huomataankin, että 2 kuukauden päästä se onkin 10-kertainen se hinta. Niin kuin meille kävi siinä Bitcoinista, kun se arvo nousi sitten aika nopeasti, meni sinne 20 000, niin kyllähän se vähän itketti. Ja nyt on jo tottunut siihen, että mokattiin, totaalisesti mokattiin. Mutta tässä on hienoa se, että sä pystyt Bitcoinina tienaamaan näitä tuloja, eli niidenkin arvo voi vielä nousta. Näin. Ja sitten kun me saadaan ne nodet pyörimään, niin sittenhän me voidaan näyttää konkreettisesti, että miten siellä alkaa ronksuttaa rahaa. Jos on vaikka 500 paketti tai 1 000 paketti tai jollakin on 2 000 smart node, jollakin on 10 000 enestä niitä nodeja siellä. Eli sen mä voin sanoa, että silloin alussa kun me lähdettiin liikenteeseen, niin siinä sanotaan 5 viikossa anteeksi, niin ihmiset osti näitä paketteja meidän tiimissä jollakin 200 000 dollarilla 5 viikossa. Eli siellä on paljon näitä tyyppejä, joilla on näitä paketteja, hyviä paketteja, että ne tulee saamaan sieltä aika kätevästi näitä tokeneita. Mutta se, että mitä se sitten on konkreettisesti, jos joku haluaa niin kuin tarkalle, että monta euroa mä tienaan päivässä, niin tätä ei pysty tässä sanomaan, koska tämä ei ole pontsi, eikä tämä ole pyramidi. Niissä yleensä pystyy sanomaan tasamillilleen, kuinka prosenttia sä saa. Koska se perustuu siihen, että ihmiset vaan pistää sinne lisää rahaa tai tuo uusia ihmisiä. Tämä ei perustu siihen, tämä perustuu siihen tuotteeseen, joka pyörii siellä lohkoketjussa, ja sitä arvoa ei voi antaa. Ja mikä on Digirin arvo sitten vaikka 1 vuoden päästä tai 5 vuoden päästä, niin ihan mahdoton sanoa. Että sä voit menestyä ihan massiivisesti tässä taloudellisesti. Tai sitten vähitellen tehdä itselle vaikka viikkorahaa tai kuukausirahaa, itse päätät. Mutta että jos pitkäjänteisesti toimii, niin varmasti pystyy tienaamaan sitten rutkastikin, mutta minä en ole talousneuvoja, enkä minä neuvo sinua, että minkä verran sä otat. Ja sä otet omat riskit, niin kuin me ollaan otettu omat riskit. Ja mä kyllä pesen käteeni tästä vastuudesta, niin kuin kaikki muukin, että mä en ole sijoitusneuvoja. Mutta sinä ratkaiset itse sitten, mitä teet. No niin, nyt minä lopetan puhumisen ja saa esittää vielä kysymyksiä. Olisiko jotain? Oliko kaikki no puhutaanko sen? Tässä nyt sijoitustoiminnasta? Ei puhuta sijoitustoiminnasta. Ei. Tämä ei ole sijoitustoiminta, vaikka onhan se totta. Kyllähän mä oon sijoittanut mun kännykkäänkin, että miten se nyt ottaa. Mutta me ei olla sijoittajia eikä me olla sijoitusneuvojia. Mm. Eikä sitä saa mainostaa sijoituksilla. No ei mä ainakaan mihinkään finanssivalvonnan hampaisi halua tulla. Mähän myyä pakettia, node-pakettia. Sitähän me tehdään. Ja sillä node-paketilla voi tienata sitten. Niin, että meillä on tuote. Meillä on tuote. Meillä on konkreettinen tuote. Joo. Hyvä kysymys. Olisiko muuta mielessä? Niistä paketista mä en pysty sanomaan, että onko siellä 100 pakettia, minkä kokoisia paketteja siellä tarjotaan, koska niitä ei ole vielä meille näytetty. Meillä oli aikaisemmin 100, 500 000, 2 500 000, 5 000, 10 000, 25 000 paketit. Mutta mä tiedän, että siellä tulee olemaan myös 50 000 pakettiakin, jossa on näitä nodeja sitten 25 kappaletta. Mutta mä en tiedä, mitä, onko olemassa esimerkiksi 100 pienempää pakettia, en tiedä. Joko me huomenna tietää? Toivon mukaan. Huomenna pitäisi sivut avautua joskus Suomen aikaa iltapäivällä joskus. Näin. Ja huomenna on taas koulutus tietenkin, kello 17. Se on englanniksi. Kannattaa kyllä kaikkien tulla, vaikka ymmärtäisikään kauhean hyvin sitä englantia, mutta kannattaa tulla siihen, koska se on launch, se on lanseeraus. Tämä niin kuin tämä freelanssi loppuu ja meillä on tuote ja meillä lähtee
hurja vauhti ja sillä on varmaan paljon porukkaa sillä webinaarissa. Ja kannattaa tulla viittavaille sinnekin viimeistään. Ettei sinne joko edes... uudet sivut tiedossa? On, ne on tulossa. Staffan sanoo, että ne on tosi hienot, että ne toimii. Että huomenna uudet sivut meillä sitten on. Ja me ollaan siis Connect, eikä me olla mikään... Vanhat nimet saa unohtaa, ja itse asiassa se vanha nimi, mikä meillä oli Alkotekki, niin se, siellä ei ole samoja tyyppejä enää ollenkaan mukana. Tässä on ihan eri, Connect johtaa tätä firmaa, eli siellä on tämä Stefan Miller ja ketä siinä onkaan. Tässä ei ole mitään väliportaan managementtia olemassakaan. Ei kuule, kun katsoo niitä vanhoja sivuja, niin siellä on tämmöinen countdown, niin siinä on nyt 22 tuntia on aikaa, eli aukeeks me nyt sitten vasta huomenna kello 20. No se voi olla, jos siellä on tämmöinen kellonaika. Täällä on tämmöinen kello, mikä ilmoittaa minuutit ja tunnit, kuinka monta minuuttia tuntia on. Joo. Menee vanhoille sivuille. No se on sitten varmaan illalla sitten sen webinaarin jälkeen. 8. Ehkä sitten tämän mukaan se on 8 huomenna aikaa. Joo, niin kato, se on varmaan hyvä, koska ne siellä webinaarissa meille neuvoo, että mitä te teette, että äläkää minkö hässäköimään sinne vääriä asioita. Siellä on varmaan ryysis. Voi vain kuvitella, on mahtavia projekteja. Niin huhuhu. Ihmiset oli kyllä aika onnellisia. Ja toi oli hyvä pointti, mä en ole käynyt nyt katsomassa sitä alkuperäistä sivua. Ja teillä joillakin varmaan on, mä en tiedä sitten, että onko meillä on niin tämmöisiä tyhjiä paketteja, mitä me ollaan ostettu sinne semmoisia, että siellä ei ole henkilöitä, että meiltä voi kysyä niitä sitten, ne, jotka on meidän kautta tulleita tähän näin, eikä ole vielä mukana. Ja sitten jos sulla on omia kontakteja täällä, niin mä en tiedä sitten, että onko ne voimassa, mutta... Toivon mukaan kaikki voimassa meidän paketit ja paikat, mitä me ollaan otettu aikaisemmin. Paketit on voimassa, mutta onko paikat, jos ei ole pakettia, en tiedä. Olisiko jollain vielä kysymistä, selvisikö? Esimerkiksi Miia-Mari, sulla oli joku kysymys jollekin, niin löytyykö vastauksia tästä bonusjärjestelmästä? Tästä koosta, isä varmaan tämän saa niin nauhoitteena niin sitten, tai tallenteena, niin laitan eteenpäin, niin... Hyviä vastauksia tuli. Joo, okei. Okay. No niin, hyvä. No niin, minusta tuntuu, että minä kiitän teitä kaikkia. Täällä on jollakin lailla saunavuoro ja meillä on tuolla ruokakohta valmiina, niin minä rupesi kokkaamaan, niin että pääsee tällekin päivälle syömään. Niin kiitoksia ja hyvää illan jatkoa. Ja nähdään huomenna 17 ja sitten illalla, jos se sivut avautuu kello 20, niin sitten taas kello 20. Katsotaan sen lanseeraus suomeksi. Yes. Kiitos paljon. No niin, kiitos.